meillä on semmonen ihan pieni pätkäsy. Niin ei uskalleta vetää ja jarrut ei toimi meillä. Huomenta. Huomenta. Mihin me lähetään? Lähdetään tonne pohjoista kohti nyt. Käydään hakkeen pohjoisesta vauhtia ennen Espanjaa. Käydään Oulutsuneessa vähän testaamassa autoa. Ai että se on hyvä fiilis. On vielä on toistaiseksi tosi hyvä fiilis. Oli mukava herätä, kun tietää, että auto on kyyisä. Kyllä. Se on sääjetty. Se on sääjetty. Se on teipattu. Se on melkein niinku valmis. Se on tätä testiä valmis. Joo. Toivottavasti nyt ei kovin isoja tullut. Kyllä se hyvin menee. Aina sitä jotakin pientä tulee. Aina tulee jotain pientä. Lähdetäänkö meni? Lähdetään meni. I said let go. Jaha, mihin tultiin? Tultiin Wingermotorssille. Ensimmäinen remontti. Tultiin hakemaan sormimiehiä kyytiin. Joo, lisää ammattilaisia kyytiin. Tai haettiinko me ensimmäinen ammattilainen? Mikä tuo? Lamborghini V10. Lamborghini. Number one. Onko meillä virolaisia katsojia? Jos on, niin kommentoikaa. Mä haluan Kommentoikaa tietää. virolaisetkin jotakin. Niin. Mitä sä teet? Meillä on pari kisaa on mennyt sillä lailla, että meillä ei ole toiminut tää mun mikki, niin löytyi täältä vikaa, mä tuossa välillä puriin, niin tuo maapiuha tuosta on irti, niin joudutaan se kolovaan kiinni. Hei, me halutaan ostaa ovesta nyt sisään. Laina ovikin. Nuukailitko sä lämpötilan kanssa? No joo. 3,5 niin ei tarvi odottaa päivää. Tämä on hyvä johto. Ei oikein tarvitse. Kato. Siinä on joku lakka pinnassa. Ei tarvitse yhtään syötä. Oot ostanut uuden kesäauton. Joo, mä tuommoisen. Sitä tänään kesän mennessä. Saako kelekkaa korjaamalla tuommoisen? Joo. Niitä pitää vaan korjata aika paljon. Ei yksi eikä kaksi kelekkaa riitäkään korjata. No. Montako suunnilleen? Nyt tarkkaan on laskenut, mutta kyllä äkkiseltä. Tietenkin riippuu vähän pankinjohtajastakin. Miten suostuvainen se on. Niin. No mutta sulla on nyt tollanen ja Joo. sillä mennään ensi kesään ja Joo, sit odotellaan, että milloin pankinjohtaja soittaa. aika luovuttaa takaisin. Nyt on aika luovuttaa sen. Otetaan kesällä joku ajovideo. Joo, otetaan jäätelökiskalla. Joo. Tekevään vähän pulloja palauttaa, että saa jäätelötuuttiin rahaa. Pikku se on tiukkaa. Niin. Tämä on ollut pienempi kuin tiistas, kun me menossa tätä paikkaa. Kypärä Fixapy, nyt lähdetään Zone. Tervetuloa Oulu Zone. Tervetuloa Oulu Zoneen! Hieman on tuulinen keli, mutta aurinko paistaa ja on se tuo hieno tuo Kyrmenissä. Täällä on hyvin keskusta muitakin. Täällä on Kasperi tullut ja reenaahan. Reenataan niinkö kelekkarossia ja riftinkiä samaan aikaan, niinkö samalla paikalla. Ei samalla rajalla, mutta sama paikka. Jaha. Mä en oo turvavöitäkään vielä säätänyt. Pistetäänpä tuo. Tuo vois viiä koelaualle. Saanko mä rahaa? Mihin lähetään? Lähetään nyt maksamaan se lampo loppu. Onkohan tuolla sen verran, että sais sanoa? On siellä se. Oh niin. Tästä se lähtee. Tästä se lähtee. Arto on valmiin näköön. Tää on niin jännää. Arto jätti omaa kypärä pois, ettei tarvitsisi tulla kyytiin, mutta onneksi varaus. Taktiikka.
Ratti on liian ylhäällä ja kaukana. Mä luulen, että se saa olla aika lailla tuossa. Saako laittaa käyntiin? Aloittaa se, jos sä oot jossakin elokuussa. Jossain. Joo, kuuluuko? Joo, ja toimii nyt molemmat kaistuet. Sanoppa vielä uudestaan jotain. Kuuluuko? Täydellinen. Nyt on ajettu eka kerran. Vitsi, tuo moottori on kyllä makia, se ei paljon kyseile. Oliko hiljainen? On tosi hiljainen. Tunketaan ilmaa ja koitetaan vähän katsoa niitä jarruja, että voidaanko me tehdä niille jotakin. On ainakin kuumana käynyt. Jopa mä yritin vähän ajaa niitä kuumaksi. Mä luulen, että siellä on vaan ilma, mutta nyt se voisi tasavaa, kun siellä on vähän ajettu, niin meni pitäisi ehkä kokeilla ilmat. Kokkeilitko sä niinkö ajaa jarrua? Joo, mutta siis se oli silläkin outo, että jos mä painoin jarrua, niin joku ei ole nyt mun mielestä ehkä suorassa tuolla. Niin no, se vääntää levyä tai jotakin. Mutta tekeekö se, jos sä jarrua vasta ajat, niin nykitteekö se, silloin jos levy on kierrossa tai näin, niin sehän tuntuu niinkö pettaa lisää takaa. Ei tuntunut semmoista. No miten niin, käsijarru ja jalkajarruhan ei liity toisiinsa saatussa mitenkään, niin menikö se sitten niin molemmat? Joo, ja sitten jos mä painoin käsijarrua ja painoin sitten sen jälkeen, tai jalkajarrua ja sitten painoin käsijarrua, niin se meni enemmän pohjoja. Jalkajarru meni enemmän pohjaa. Eikö käsijarru sitten? Niin joo. Mä en tiedä, mutta ne ei jostain syystä ne ei nyt toimi kyllä nuo jarrut. Se levisikö mitään? Meidän jarrusatula on levyyn nähden vähän kierrossa. Kokeillaan, että jos niin palat yhtään tasoittus siitä, että ne menis kaas yhtä lailla vinoon kuin ne meidän satulat. On vähän jännä. Mutta se selviää, kato siitä, kun meillä on painaa jalkajarrua, niin se vääntää sitä jarrulevyä toiseen laitaan. Niin jalkajarrun jälkeen käsijarru ei toimi, niin se kertoo nimenomaan siitä. Sillähän se on pakko olla. Se jalkajarrua painaa, niin se vääntää levyn kierron ja se lykkää käsijarrupala ulos. Ja on ne muutenkin tosi pehmiä, että niihin joutuu vähän käyttää aikaa. Nostaa penkkiä yhdet napput ylöspäin. Ai nytkö? Eikö sitten vaikka seuraavalla kerralla niin joku voi nostaa? Joo. Pienestä kiinni. Yhdet rupeaa nostaa mulle penkkiä ja sitten joku rupeaa ilmailee niitä jarruja. Joo, ei lähdetään varikolle. Taas ei samaan pätkäsen tuo. Joo, se ehkä kuulostikin tänne vähän niinkö se olisi prätänyt tai jotain tommoista.
on semmonen, että joku pätkäsy on siellä, niin ei uskalleta ajaa. Mikä oli homman nimi? Vaihdetaan tuluppi. Miksi teidän vaihdetaan tuluppi? Kokeillaan jos tuo pätkäsyllä katuessa. Kun penkistä ei ole ollut mitään ongelmaa ja mitään muuta ei ole vaihtunut kuin tuluppi. Kokeillaan palata edelliseen. Tullaan varikolle, mutta heti kun lähtee vähän kiittää ja kääntelee autua, niin jarru ei käsijarru menee täysin pohja, ei ota ollenkaan. Tää nyt 3 kertaa, että lähtee ottaa. Pitää laittaa samanlaista jarrua. No niin, kuka menee nyt? Oliko sitä paperia? Se varmaan oli ja meni. Ongelma jatkuu. Muistaa Artolle, että oli se sama vika. Me ajetaan siihen varikolle. Ei oo saanut pohjaa. Mä vein niinku tänne asti näin eikä me edes lukko. Se hakkaa ne palat erilleen. Jostakin syystä. Se väännättää vinohon tai jotakin, niin se aina vääntää sen vinnon ja painaa sieltä paloja kauemmas. No, mutta mikä on tuohon niinku ratkaisu? Mikä meillä on kaikki uutta. Meillä ei mitään käytetty. Meillä ei mitään käytetään uutta. Onko ne satulainen adapterilevy jotenkin vääränlaisia? Meillä on semmonen mystinen juttu. Meillä on semmonen ihan pieni pätkäsy. Niin ei uskalleta vetää ja jarrut ei toimi meillä. Oikein lujasti kun kääntelee näin, niin sitten kun nykäisee, niin menee täysin pohjoille. Pitää tunkata ilmaa ja koittaa kahtua sinne. Tunkata ilmaa ja ottaa vielä pois ja kahtua nyt, että mitä sillä tapahtuu. Ei, me ei ilmata sitä nyt. No niin, ei rengaspariakaan saatu, eli onneksi testat. Tiedätkö sä, minkä mä kyllä sain näköjään? Äsken lutistiin sormen, niin tulee tommonen musta pahkura tuonne sisälle. Siinä on semmonen pieni nykähys, niinkö sytkä ei toimi. Niin me koitettiin vaihtaa nyt puolet ja koitettiin ehtiä softasta katsoa siis niinkö ekusta jotakin ongelmaa, mutta sieltä ei löydy mitään, niin nyt pitää kokeilla vielä vaihtaa meidän semmonen sytkämodu, eikä mikä se on, sytkä vahvasti. Niin se on vielä semmonen, mikä voi kokeilla vaihtaa. Eli palavi rakennettu ja auto ei toimi. Olisiko siinä meidän video-otsikko? Mutta joo, onneksi meillä on vielä ruhtinaallisesti monta päivää aikaa tässä. Olisi se ihan kiva, että se pitäisi uimi. Mäkin käyn usein. Kiitos näkemiin. Hyviä uutisia. Vika löytyi ja se oli tyhmä vika. Meillä oli Fressairin letkut väärinpäin ja onpa kumma, että Lambda näyttää vähän laihaa, kun se lykäsi ahtoilimaa suoraan pakosarjaan. Pieni vika, mutta sitä ehtii päivä siinä. Tästä opitaan. Meidän pitää värikoodata letkuttaa, että tehdään jotain, ettei vaan voi käydä samanlaista virhettä. Siinä on monta samankoista letkua, niin siellä oli yhdet letkut mennyt justiin väärinpäin. Pojat kävi sitten illan päälle penkissä testaamassa ja tarkisti, että kaikki on top on. Eli siellä penkissä se itse vasta löytyi. Suuret kiitokset taas Finger Motorsille ja Nuutisen Villellekin, kun jakso penkittää siinä illalla. Mutta auto on nyt korjattu. Ja seuraavalla videolla näette, että mitä tänään tapahtuu, koska nyt
me ollaan saavuttu uudestaan testipäiville. Elikkä seuraavaan kertaan. Moottorille tapahtui jotain. Leave